turvallisin juttu. Sen takia mä ajelenkin täällä pikkuteillä, niin varsinkin nyt, koska mä joudun lataa mun puhelintani, kun mä annoin mun laturin siskolle, niin mä joudun lataa puhelintani autossa, sen takia mä ajelen täällä ympäriinsä. Oletteko ikinä miettinyt sitä, että minkä takia ihmiset ottaa itsensä niin kauhean vakavasti? Ihan oikeesti. Just niinku vaikka auton ratissa. Sehän on se, että kun sä ajat niinku liikennevaloissa auton viereen, sit sinne se viereinen kuski niin laulaa. Saapuisin, jos mä vain tulla uskaltaisin. Mä siitä öin ja Niin mikä sun reaktio on ensimmäisenä? Vittu, käännyköhän sä nyt? Käänny tietysti. Sä alat nauraa, niin sä oot silleen, että ei hittolainen, miten nolotyyppi. Ehkä. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Tai sit sä oot silleen, että vitsi, vähän hyvä meininki sulla siellä autossa. On 2 vaihtoehtoa, ja tää 2 vaihtoehtoa jakaa mun mielestä ihmiset todella hienosti siihen. Kuka ottaa itsensä vakavasti ja kuka ei ota vakavasti. Mä oon ainakin sellainen, että kun mä oon yksin liikenteessä autolla, niin mä laulan ja tanssin ihan koko ajan. Tanssilla taivaaseen. Mä tiedän sen, että mulla on tullut niinku vasta tälleen vähän vanhemmiten semmoinen fiilis. Mulla on ihan sama, mitä se viereinen kuski ajattelee siinä, jos se näkee, kun mä puhun yksistäni autossa, tai jos se näkee, kun mä laulan, tai jos se näkee, kun mä tanssin. Mienota emäntiä tulin kattelemaan ja aika hyvän näköistä misukkaa on täälläkin, että te ootte varmaan väsyneitä, kun ootte koko yö juossut minun unissa, niin no, tämä nyt oli tämmöstä. Mä aloin miettiä siis tätä ihmistä, niin kun, että miksi ottaa itsensä niin kauhean vakavasti. Ja musta on tosi hölmö, että mä katselen itteeni enkä mä katsele kameraa, koska mä yritän puhua sinne niin kameran toisella puolella oleville ihmisille eikä itselleni. Mä katson myös tietää, ettei sillä niin kannata huolehtia siellä. Mutta niin. Ihmiset ottaa itsensä kauhean vakavasti mun mielestä siitä syystä, että ensinnäkin tästä on tullut kauhean kilpailuyhteiskunta, että kuka nyt on parempi jossain ja kuka on vähän huonompi jossain. Niin yritetään aina olla parempi kuin mitä se kaveri on. Joka on mun mielestä ihan todella tyhmää. Koska niin kuin kaikessa on mun mielestä kyse siitä, että saatais näyttää se toinen paremmalta kuin mitä ehkä itse on. Silloinhan sä niin saat nostettua koko ajan kaikkia juttuja ylöspäin. Mä oon ollut sellainen pitkään. Mä oon ollut niin ujo esimerkiksi ala-asteella, että mä en oo uskaltanut mennä luokkaan ennen kuin opettaja on ollut paikan päällä, vaan mä oon itkenyt siinä oven takana. Mä oon koko pienen ikäni ajatellut, että mitä muut ajattelee musta. Että voiko mä nyt tehdä näin, että no ne on saanut musta tämmöisen kuvan, niin mitäs mä nyt oonkin yhtäkkiä tämmönen, että ne sitten ajattelee. Mut nyt vasta mä oon alkanut tajuan sen, että mä saan olla ihan just sellainen kuin mä oon. Koska tää on mun elämä. Jos mä haluan olla hölmö, niin mä voin olla hölmö. Ehkä tämän kesän ajan yrittänyt toteuttaa tavallaan sitä asiaa, että mä teen asioita just niin, miltä musta itsestä tuntuu. Enkä mä ajattele sitä, että no mitähän toi viereinen kaveri nyt ajattelee. Niin mä oon huomannut sen, että on paljon vapaampi olo ja esimerkiksi kaikki mun ahdistuneisuudet ja kaikki, ne on niinku vähentynyt todella paljon. Jos et sä saa laulaa, mut sä haluat laulaa, niin laula helvetti. Mä valokuvan jonkun sun eteen. Se kuka lie, jos sinut vie. Ei susta ehkä nyt tuu mitään niinku Idols-tähteä tai mitään tällaista. Mut kukaan ei kiellä sua laulamasta. Jos sä haluat tanssia, mut sä et osaa, niin kuin minä. Tanssi. Harrasta tanssia. Kukaan ei niinku arvostele sua sen takia, että sä oot siellä tanssitunneilla ja sä et osaa mitään. Vaan mä oon ihan varma, että suurin osa ihmisistä ajattelee sen niin, että ei vitsiläinen. Toi niinku jaksaa yrittää ja tsempata itteensä niinku koko ajan parempiin suorituksiin. Olkaa omia itseänne. Mitä siellä sydämessä tuntuu. Älkääkä välittäkö mitä ne muut ajattelee. Et sä kuitenkaan elä tätä elämää ketään muuta kuin ittees varten. Ja sun kannattaa tehdä tästä elämästä just semmonen, kun sä itse haluat.